No niin, Amerikka. Perusamerikkalaisen kaloripäiväsaanti. Tiedettä. No se just mä en tiedä sitä kalorisumana, mutta mä tiedän, että se on enemmän kuin se MT-summa, mikä... Noin 4000! Eikä näin missään. Ei vai! Selvä. No jäi nälkä. Ihmettelevä, miten tuo on mahdollista. Mitä seuraava kysymys? Unkari, kerro meille lempijaoitarjaksi. Oi! Mä oon viime aikoina vähentänyt sarjaa, kato kun Japanilla on ollut vapaa-aika, niin se on alkanut piirtää enemmän doujeita. Ja varsinkin tästä meidän kööristämme on löytynyt aivan ihania viime aikoina. Me ei haluta tietää lisää. Ei vaan haluta. Ja sähän saat rauhassa puhua siitä, kenen kaikkien kanssa sä oot maannut joka kokous. No niin. Aina ottaa seuraava kysymys. No sieltä seuraava kysymys. Kanada, miksi ikinä päästit Justin Bieberin maan? No joo, sanotaan, että se on syntyperäisesti kyllä mun luonta, mutta kaikki syöttää silti siitä. Kaikki syöttää silti Amerikkaa, niin Kaikki on aina mun syytä. tiettäkö, että sä oot olematta. Selitys. No se oli pieni vahinko. Mutta myös selitin, joo. No sillä olisi yksi hyvä kappale. Ja se teki ihan hyvin Euroviisun. No okei, no siinä on Sveitsi tietysti. Mitä? Kanada, ja teille ei oo tavata Euroviisuja, joten... Niin, seuraava kysymys. Amerikka, oletko koskaan nähnyt aalista? No niin, Ranska. Mikä väri on viettelevin alusvaatteissa, naisten alusvaatteissa? Pointtihan on se, että niitä alusvaatteita ei ole. Ja väliä on välistä niin on mitään väliä. Mut jos ne pitää olla päällä, niin se on niin punainen ja piksinen. Eli et ole mustan lateksin perään vai? Ei. Se on enemmän saksa. Tässä puhutaan mun veljestä. Ja susta? Mä näytän kaikissa mahtavalta. Totta. Poika. Kirmenä leipää on mustaa aiheuttanut poispäin. Sieltä kysymys. Espanja, onko tosiaan joskus ollut 7 mielen kauan? Tottahan toki. Ai miten niin? Selvä sieltä. Kiina, onko sulla tosiaan pandatatuointi takapuolelta? Saanko tulla uudestaan? Onko sulla tosiaan pandatatuointi takapuolelta? En voi väittää, että ei ole, mutta väitän, että on. On sillä. Ei, en oo tarkistanut, mutta kun juorut liikkuu hienosti naispuolista valtioiden kesken. Teitä onkin niin. Selvä. Kysymyksiä. Sieltä. Unkarille vielä tästä jaoista, että mitä valtionalueita kandidaatiksi enää? Nyt tulee pitkä lista. Suvin sitten Spalana, aivan ihanaa, varsinkin jos on sotaa. Sitten Jerry Ita tietenkin aivan ihanaa, varsinkin jos otetaan HR, on Saksan teoria ja sitten Bruaus on kyllä kans. Mä en oo puhunut vieläkään. Susta ja
Yritetään myöhemmin. Okei. Mä voin näyttää. Näytä, kerrotaan hänelle. Mia Prukaan! Viralleisiin mentiin. Noin, nyt jotain hiljaisuuden päästä laistaviksi. Sieltä. Kanada, osaatko laulaa kynsistä? No tuota. Saatko kuulla kovempaa ääneen? Osaatko laulaa kynsistä? No, sanotaan, että osaan laulaa, mutta en kuten Justin Bieber, kun mä en kuitenkaan ole semmoinen 18-vuotias pikkupoika enää. Vai olenko? Tuosta kun reppua vuodella. Ai, niin. Mä oon. No sitten teoriassa sitä on niinku silleen, jos lasketaan valtiona, niin jotain 300 päälle. Mutta sitten jos otetaan ulkona... Sanotaan, että en osaa laulaa kuin Justin Bieber, mutta osaan laulaa. Joo, jatkuu. Selvä. Okei. Siellä. Englanti, oletko hyvä isoveli? Varteen otetaan. Älkää laittako sitä mikään. Selvä. Siellä. Ai miten niin? No. Nyt käy kirjoittaa vielä varanikkoon. Ei, kyllä se on tehnyt. Haluat tietää. Ilman mukaan. Selvä. Eli ei tarpeeksi oli vastaus. Siellä. Espanja ei koskaan ollut todella kiinnostunut Italiasta. Todella kiinnostunut tähän. Kummaa puolikosta tarkoitetaan? Kummastakaan. Meillä on pareja, meillä on suhteita, ei parisuhteita. Se on tähdennetty jo. Valtio ei hyödy Mielenkiintoista. Palvelijoita aina kovaa näin. Niin. Sitten jatkamme. Tuo jäi ihan kaksi. Sanothan siellä. On täällä. Siellä. Ranska, mitä on pelottamisen tiedä? Älä huoli, ei se ole niin keltainen. Oisit nähnyt sen vielä aamulla. Mä oon tehnyt kaiken. Sääliä. Onko täällä muita kysymyksiä? Oui, je parle principalement français canadien, mais nous devons parler de français à ce que tout le monde puisse comprendre. Anteeksi, mä en osaa eurooppalaista Comprendez-vous, Francis? What? Ai, ei mitään. Jos joo. Selvä kysymys. Onko kukaan VTV:ssä tai Englanti joutunut niin humalaan, että on hidannut ammutuksessa? Ei. Ja meillä tapahtui viime viikolla. Hankala sanoa. Niin. Kaikkia voi tapahtua. Kuka istuneet? Niin, se on riippuu minkä maa. Selvä. Thaimaassa on vähän pelottavaa. Suomea ei ole vielä kokeiltu. Ei ole kokeiltu. Venäjä. Selvä. Tämän illan suurin juttu nyt tekee päälle. Oceanin kohdalta. Kysymyksen taisi mennä. Siellä. Tietääkö kukaan maan, miten Naruto loppuu? Huono. Meillä on ollut Kikun kanssa tästä puhetta, mutta minulla ei ollut lupaa laulaa. Selvä. Kysymyksiä.
Asettaa mullekin, jos ei kenellekään mulle tule kysymyksiä mieleen. Onko Kreikka siellä? Ei. Herra Kreikka, no tiedätte talouskriisi makaa sängen pohjalla. Herra Japani hoitaa häntä. Herra Japani piti tulla tänne juontamaan, mutta hän ei päässyt, koska hän ei piti hoitaa herra Kreikkaa, joten hän lähetti minut ja Timo Kebab-pantiksi. Minne se raha menee? We would like to know that. Eli se siellä. Ensinnäkin, mä en haluaisi olla hirveän törkeä, mutta se kuuluu yleissivistykseen. Kanada on toiseksi suuri valtio koko maailmassa. Mitä maailman Olen. Minä? Tuosta on Kanada. ja minä en ole osa Alaskaa. No anteeksi siitä pikku erheestä. Ja tosta se isoin. Tuliko nyt selvä? Olkaa hyvä, mä oon teidän oppitunti. Sinä et ole kyllä hirveän Tällaista maantiedostakin. Kiinnostavaa. Siellä. Amerikka, mikä on sun lempikappale? Musiikkikappale. Turha monta! Vähän riippuu tanssilaista ja vastaavastakin, että mikä on mielenkiintoinen. Toiseksi se osa on laulettuna vaan hyviä, toinen... Amerikan idiot. No, joo, osaan muun muassa se, mutta ei ole lemppari. Ehkä tulevaisuudessa Broken Dreams on parempi oikeastaan loppupeleissä. Mutta toisaalta sitä ei kyllä tee meni kuunnella liikaa. Selvä. Siellä. Espanja, miltä tuntui, kun Englanti upotti Armadassa? Aika pahalta tuntui siinä vaiheessa. Sehän oli itsepuolustusta. Siellä. Kuinka kauan ranskalaisissa laittaa aamulla? Mä herään täydellisesti. Aamulla oikeastaan siinä, mä teen kaikkea muuta, kun mä herään niin kuin näin Färbönissä joka kerta. Mitä nyt tänä aamuna on nää tähän? Näytätti. Unkari, mitä pidät Kermerikasta? Anteeksi, voitte toistaa? Mitä pidät Kermerikasta? Jotenkin orpo olo ilman pannuttaa lautas se. Edes. Sä et oikeesti halua. Jotenkin mulla on jetlag ja mä en tajua mistä sä kuulet. Sulla voi olla jedua, kun Suomeen on todella vielä aika. Ranska, turpakin. Thanks Amerikka! Niin. Leuvut. Jos nyt siirrytään pois täältä niin oudoksi. Erittäin oudoksi. No tässä vielä. Niin monta kuin Japani kerkiää piirtää. En ota alkaa. Se on aina niin kiinni.